Terve! Nyt pelataan Sly 2 Valktruukki. Joo, aloitetaan alusta. Peli. Jos mä tössään jossain kohtaa, Alfa Foxtrot, niin sitten mä aloitan tämän alusta. Kuuleeko istu tai siis, mä en enää jatka tätä. Tässä Pekingin ankka. Hyvin kuuluu viineri. Ei Sly, mä oon tiikeri. Ja tää on istuva ankka. Asia selvä, Siideri. Ei vaan unohda, sä et ota tätä vakavasti. En niin. Hei Bentley, tää on sun eka kerta kentällä, mut ota vähän rennommin. Jos me aiotaan päästä käsiksi Clockwork-osiin, sun pitää olla valppaana. Eli mikä on sun tilanteessa selvästi sanottuna? Mä olen päässyt kellariin. Ja mä luulen, että mä pystyn johdottamaan huoltohissin uudelleen, jos sä saat siihen sähkön turva-asemalta. Se voi kestää jonkin aikaa, mutta mä keksin jonkun tavan päästä sinne. Nonni. Joo, tästä juoksee tästä. Tähän piti mennä. Tänne. Ui, Ei! Mitä se nyt oikein? Mikä maailman paras tässä? Tässäkään. Tuossa on pitää pelata. Niin. Ok, mä join johdon. Vartit ei oo hirveen pitkiä sitten, että mä vedän tän nyt tästä näin ja sitten mä otan tän pätkäsen. Jatkan seuraavasta. Aivot sun petty. Okei. Päästä mut siihen turvallisuustietokoneelle. Nyt otan säädös. Kohdevalot on pois päältä! Jei. Siinä menee laserturvallisuussysteemi. Nyt mä yritän hoitaa portin. Do it. Jei. Thank you. Noin, kaikki valmista! Kiitti. Eka kerrasta tää meni sulta ihan hyvin. Eihän tää operaatio vielä ole ohi! Nyt kun laaserit ja kohdevalot on pois päältä, Murray pitäisi siirtyä teidän kohtauspaikkaan. Mä jään tänne ja annan teille tietokonetukea. Tähän on ihan sukat. Täällä on oikein mitään. Hei. Tää on viisi. Mä en tee mikään hälytyksen päälle, jos käskeekin. Ei ota just... Kiitos! Tehty kaikki hienoa työtä! Toi on Bentley! Ja tossa puhuu. Ostaa rahaa. Jos halutaan ostaa kamaa. Mun tietääkseni Clockworkin osia pidetään täällä. Jotta pääsette sisään, teidän on tavattava Murray kohtaamispaikassa. Valitettavasti reitti puutarhan läpi on täynnä vartioita. Ei haittaa. Mä kierrän kauempaa. Jos muistan oikein, sun pitää hypätä ja painaa ympyränäppäitä, jotta voit kävellä köysillä. Muistan minä. Minä tämä Ernikin. Pyörit laivalla ylhäältä. Ukkos hyppyy! Tulee. Jee. Pöy. Hiljaksessa. Tervehdys, kansalainen. Toivottavasti meteorooppinen sisääntuloni ei tuottanut vahinkoa. No ei tuottanut. Ei, Murray. Mä pysyin kaukana. Hyvä, hyvä.
Ukkoshyppy ei erota ystävää vihollisesta. Se vain tuhoaa. Ei tuhoa. Joo, pystyisit sä kanavoimaan osan energiasta tähän turvaporttiin? Totta kai! Se ei ole mitään kuuluisalle Murraylle. Ei. Okei, selvä on. Yritäs tulla sieltä. Uusi este edessä. Älä pelkää. Mä taivutan sitä kuin totuutta. Taivuta. Heitä. Hyvä osuma. Hyvää työtä, Murray. Sä oot todella vauhdissa. Ihan kun ne ei huomaa, että käytä mä oon tuho on liikaa noin pidättömälle köydelle. Mene edeltä ja avaa ovet sisältäpäin. Mä odotan aulassa ja autan sua kantamaan Clockwork-osat. Kiitos. Hei. Niin. Mä en tajuslain! Clockwork-osien pitäis olla täällä! Jotain on pahasti pielessä! Paras häipyä täältä heti! Liikkumatta, Cooper! Tarkastaja Fox! Yhtä kaunis ja arvaamaton kuin aina. Te roistot taas olette niin arvattavia. Aina pitää palata rikospaikalle. Rikos? En ole varastanut mitään. Vielä. Ihanko totta? Kuka tänne sitten murtautui eilen ja vei kaikki Clockwork-osat? Sinulla on motiivi. Nekö on jo varastettu? Älä esitä tyhmää. Ehkä se ollutkaan hän, Karmeliitta. Murtotapa ja vartijoiden tappaminen näyttäisi viittaavan Claw-gängiin. Claw-gängiin? Konstaapeli Niila, annoin teidän tulla mukaan kreivittären mieliksi. En todellakaan tarvitse apua. En olisi niin varma. Katsokaa faktoja. Faktoja? Sly Cooper on täällä. Se jäi kiinni rysän päältä. Sanon vain, että maailmassa on muitakin rikollisia kuin... Sly Cooper, perään! Takaisin koukku häntä! Kuka se osuu kun... Murray tulee! Hyvä, missä se Bentley on? Ai niin, se tulee vaan. Ei, ei ole rahaa heusosta. Ei ole rahaa. Ei, Murray osu! Murray. Pysähdy! Bentley astuu keihin. Tämä ei kuulu suunnitelmaan! No ei kuulu. Nyt tää alkaa käydä hauskaksi. Liikumatta! Pysäyttäkää varas! Alkaa olla liian kuumat paikat. Menkää te lämmittämään autoa, mä pidän Karmelitan pois tieltä. Joudutte kaikki linnaan! Poimikaa mut kohtauspaikalta! Karmelita on taas vihainen. Niin se on oikeastaan aika söpö vihaisena. Entäs konstaapeli Niila? Mainitsiko se Claw-gängin vahingossa? Vai vihjasko se tahallaan? Oli miten oli, se on meidän ainoa johtolanka Clockwork-osista. Clockwork. Sitä kaivoi kateus Cooper-klaanin varasmainetta kohtaan. Onko siis väärin kutsua sitä hirviöksi? Ei, ei lainkaan. Minkälainen henkilö pysyttelee hengissä satoja vuosia, tarkoituksena poistaa maailmasta kilpailijan koko suku?
kuvittele, mikä viha sai sen päättämään vaihtaa kuolevainen ruumiinsa sieluttomaan koneistoon. Se kuitenkin onnistui. Clockwork jäi henkiin. Se sai vanhempani, ja minä jouduin orpokotiin. Juuri siellä kohtasin Bentleyn, ryhmämme aivot, ja Murrayn, sen lihakset. Muuta perhettä en ole tarvinnut. 2 vuotta sitten luulin tehneeni siitä lopun. Miten naivia ajatella, että niin helposti voisin kukistaa sellaisen vihan. Ja nyt hän on palannut. Palasina kylläkin, mutta uhka on todellinen. Ymmärtääkö Claw Gang edes, mitä he ovat varastaneet? En tiedä, mitä tulevaisuus tuo, mutta en anna menneisyyden toistua. Nonni. Siinä taisi olla part 1. Joo. Kiitos, katoitte ja kommentoikaa ja... Joo. Kommentoikaa ja tilatkaa kanavani. No, moikka!